No niin, ja oikein mukavaa päivää ja tervetuloa jälleen kerran uuden videon pari. Ja tää video on tuttu tyyliin tupla- tai kuittisarjaa ja jakson numero 6. Ja nyt on pakko myöntää, että mä ihan unohdin tää sarja. Ja sen kunneksi päätin tehdä teille, nyt mua kaivataan snapista tosi paljon, mutta ihan sama. Mä päätin tehdä tämän kunniaksi sitten pikapokerivideo, vaikka mä sanoin itselle, että mä en nyt hetkeä tee tupla- tai kuittia pikapokeri, koska nyt sitä ei oikeasti 3 kertaa laitettu sinne, mutta kun mä tiedän, jengi tykkää oikeasti pikapokerista niin paljon enemmän kuin, mikä tää on? No muut pelit, tiedätte, tuplapottia, lunaa, mitä siellä on, kultarantaa, kaikkea tommoista, niin pelataan tätä ja toinen twisti on se, jos me menee hyvin, jos me menee huonosti, eli siis jos mua huvittaa, milloin huvittaa, niin jos mä haluan, mä vaihan peliä johonkin toiseen, mutta tarkoitus olisi päästä nyt 40 euroa. Lähdetään katsoa tästä, näin ei jaksa höpöttää sen enempää. Sori, että aloitus nyt vähän viivästyy. Hei, siitä saadaan heti euro 50 ja siitä tulee 7 ja tuttuu tyyliin hävitään rahaa heti. Siitä 2. Ja mä oon nyt en enää pelaa euron panoksilta silleen, kyllä mä joskus pelaan, mutta nyt on silleen niinku tajunnut vähän, että mä haluan tehdä tätä videoa kuvata, niin mä haluan tavallaan tehdä pidemmän, höpöttää enemmän ja YMS kaikkea siihen, niin toki saa tuplatakin enemmän, pidemmälle koittaa mennä ja näin edespäin, niin sen takia mä pelaan paljon pienemmällä panoksella nyt, on pienimmällä mitä tähän saa. Voi olla jossain vaiheessa vedän vähän isompaa bettiä pöytää, mutta sen näkee sitten. Nyt siinä on femma. Mennään 10 euroa. Ai saakeli. Mä kyllä painoin 3, nyt vituttaa. Painoin nimittäin 3, mutta nakkisormethan sieltä tuli väliin ja puuttuvat tähän peliin. Sieltä euro otetaan. Saataisiko kerran tuplattua oikein? No sen saa varmasti. Otetaan 2 euroa talteen, niin ei koko aika hävitä. Siis tuntuu oikeasti, kun nykyään kun pelaa, niin koko aika hävii, mutta kun ei sitä tajua aina, kun höpöttää, niin ei tajua, että tuplaa koko aika ja koittaa ihan järjettömiä tuplauksia vetää siellä. Että tälle pikkuhiljaa, kun lähtee tuplailemaan, vaikka tää nyt 2 ottaisi talteen, jos se nyt onnistuu. No onnistuaan se, otetaan siitä 6 euroa talteen ja pikkuhiljaa tulee nousuu. En oo muuten vähän aikaa taas kuvaillut tälleen videoon. No okei, tänään kuvasin Kultajaska ja pikapokerivideo ja julkaisin sen tänään vielä samana päivänä. Se on harvinaista, että en ole pitkä aika kuvannut ja julkaissut samana päivänä videoita. Aina on ollut pankissa jotain, mutta nyt pankki oli tyhjentynyt, kun ei ole jaksanut itse asiassa kuvata rehellisesti. Kävi ihan pelikoneella kuvaamassa sen videon, se on katsottavissa siellä. Uskottavasti kaikki olette, jotka katsotte tätä, olette nähneet sen. Nyt on kyllä hiljasta poikaa pikapokerissa. Siitä suoraan. 1 päähän jättää. Mennään S:llä. Ei tos nyt muut järkevää oo. Mä taas ei mennä Jaskalla. Okei. Mennään nyt muutama eurolla tähän väliin. Katsotaan, jos tulisi, nyt oli aika monta deadspinni, niin sieltä saattais kosahtaa tuplattavaa. Kyllä, 2 euroa tulee. Olin sanomassa milloin tulee eka kunkku, mutta ois voinutkin sanoa milloin tulee eka S. No. Tää 6 talteen siitä. Kiva jatkaa. No nyt tulee hyvin. Mennään 8 euroa nyt. Ei mennäkään. Tosi pientä antaa sinne. S siitä. Ja 50 senttiä takas panokseksi. Tälleen tykkää. Mä oon huomannut, mä tykkään tosi paljon vaihella näitä panoksia. Ei olisiko pitänyt vaihtaa. 5,50. Lähdetään tuplaa. Sieltä tulee se kunkku, eikö niin? 11 euroa. Mä otetaan 11 euroa talteen, niin ollaan lähempänä nyt. 40. Tää voi mennä läpi, jos me nyt vaan päästään. Mä oon käynyt kuullut tämmösen huhun, että jokerikierrokselle ei saisi tuplata noita voittoja, niin onko tossa mitään järkeä? Tää on kerta tuplaus. Nyt. Ei päästä.
Ois voitu päästä tonne 40. Ei näköjään kannata tuplaa jokerikierroksilla. Otetaan vaan talteen vähän. Tai siis mä oon kuullut oikeesti siis tämmösen huhun, niin mä en nyt usko. Mä en tiedä onko toi totta vai ei, mut se nää euron kyllä mä tuplaan nyt ihan se, mutta mitä huhu liikkuu, niin otetaan siitä 2 euroa talteen, niin päästään vähän ylemmäs. Siitä suora väri olisi ollut yhden päässä. Ja suorakin jäi yhden päähän. Mennään vielä kerran. Kyllä, otetaan talteen 4 euroa. Nyt oltais aika lähellä 40. Päästäänkö läpi? Päästäänkö meidät läpi? Pikapokeri. 4. Otetaan 5 talteen. Nyt ollaan kyllä lähellä. Nyt ollaan aika lähellä. Tulee siitä 8. Tulee pari vielä ja... Noniin, sieltä se kunkku tulee. Ei mitään, hei, ollaan jo 36 eurossa, ollaan aika hyvin voitopuolella. Jatketaan nyt tätä pikapokeria tässä, kun ollaan tässä aloitettukin. Vetää tosta vaikka pelipussukka huuleen ja katsotaan mitä tulee. Täyskäsi siihen. Oi, paljon tää on. Onko se joku 10? No otetaan tää talteen, me halutaan, että haaste on läpi. Ja haaste on läpi. Ihanaa silleen pitkästä aikaa saada haaste läpi. Tämähän on tuplati tai kuitti sarjassa toka läpi. Ja nyt voidaan hakea vähän isompaa, rohkeampaa tuplausta. Ei kyllä anna nyt. Harmittaa pieni betti, mut ei pidä harmitella. Pitää olla tyytyväinen siihen, mitä on saanut. Olisi kiva saada jotain pientä voittoa nyt tähän. Ei. No ei haittaa, jos me saadaan nämä jokerikierrokset just pelattua onneksi. Ihan suoraan. Ei tule suoraan. Saadaan onneksi just pelattua nää, niin eipä se haittaa. Voi vaikka puustaa noin tuplaukset. Ei me oltais haluttukaan yhtään enempää rahaa. Siitä 9. Ja tämän jälkeen viimeinen. Ai saakeli. Laitaakin suoraan. Ei tullut suoraan, mutta tuli pari onneksi. Me ollaan saatu näin jokerikierroksella ei yhtään tuplausta oikein. Väri. Otetaan talteen, hei. Jatketaan vielä pelailuun. Tässä on 7 euroista pelivaraa vielä. Täyskäsi uudelleen. Ei tullut ihan. Laitetaan euron bettiin vaan. Suora. Ei. Miksi täys suora? Täysi suora, oikein. Oikeanlaistava siihen jotain. Tehdäänpäs näin. Mennään kasinopo, ei nettiarvo. Mistä vittu mä pääsen sinne? Pelataan muut peliä. Tää loppuu vaikka Kultajaska Megaways. Käydään kattoo minkälainen se on. Ihanaa, että sai haastaa läpi. Red Rideri. Vittu Red Rideri. Eikö Red Tiger. Sori tosta. Pahoittelen syvästi. Meillä on femma, niin pistää 40 senttiä padiksi. Lähdetään kattoo. Mä en Megaways-pelejä hirveästi yleensä pelaa. Mut... Ai tää on tällainen. Onks tässä tuplaus? Ei oo. Okei. Mä en hirveästi yleensä Megaways-pelejä pelaa, mut... Enkä tuu tätäkään todennäköisesti pelaamaan hirveästi. Mut... Halusin nyt tähän nää katsoa tälleen. Mitä tää on. Jospa tässä tulee jotain 64 senttiä täysrultosta. Toi ei ole näköjään hyvä symboli ainakaan. Ja noi punaiset näyttää aika arvokkailta. Ja skattereilla me saadaan bonukset, okei. Onko tää vielä erikseen muuten bonussymboli? No tuolla on Emma. Onkohan Emma kova? Kyllä Emma on kova aina. Ja varmaan on Jaskakin tässä jossain. Mä en nyt erota, tulisiko tuolta jostain lakkaa siitä. 32 senttiä. Hei, toi on ihan kiva voitto. Ja sieltä tulee vielä jotain hirveä. Anna meille hakku keskelle. Nyt vois kyllä tästä näin saada sanottua, että Emmaa kakkoseen niin pirusti, niin ai että. Tää on oikeesti tämmönen ihan hönöpeli. Kyllä me tätä jatketaan, mut
Sitä 80 senttiä, katsotaan mitä sillä tulee. No heti tulee hakkuun, mutta se on 48 senttiä, niin ei siinä sille nyt pitkälle pötkitä. Ja vielä tulee 16 senttiä, nice. Ja oikeestihan toi on ihan vitun paska. Mutta antakaa mä fiilistelen tätä peliä. Lakkaa tulee taas niimaa virusti ja siitä lintuu kakkose. No ei tullut, siellä olisi ollut ihan kivasti sitä. Nyt sitä isoa megaveissiä. Toi pärissätti Emmaa jotenkin hauskasti taas. Niin. Okei. Mä tiedän, että ette halua katsoa tätä. Meillä on vielä euro 60 käytettäväksi. Nyt tää menee kyllä väki. Anteeksi, mä en osaa puhua nyt. Siitä 50 senttiä pati, 3 kierrosta. Päästäänkö 50? Anna meille siihen. Ois pitänyt ottaa 4. Kohta nyt tulee joku sanomaan, ei se on eri pakka ja niin edespäin. Juu, tiedetään. Ja se on siinä. Hei, kiitos kun katsoit tätä videon. Oli ihan sikakiva tehdä tätä teille pitkästä aikaa taas. No, tänäänhän on kuvannut 2 videota jo, mutta joo. Kiitos kun katsoitte videon. Me nähdään ensi videon parissa. Siihen asti, hei.